Tulemme tänne Tikkurilaan kyselemään ihmisiltä, kumpiko vuoden aika on parempi? Kuuma kesä vai kylmä talvi? No, varmaan pitkä kuuma kesä. Talvi, koska pääsee laskettelemaan. Synkkä pakkastalvi. I prefer summer. Because summer, I can wear my whole dresses, I can go to beach, I can explore everywhere. So I prefer summer to winter. Pitkä kylmä talvi. Mitä sanot perusteluksi mulle sille? Se on niin ihanaa ja romanttista aika. Siis talvi on vaan semmoista ihanaa aikaa. No on se nyt kivempaa kuin lämmintä, kun et on koko ajan kylmää semmoista koleita. Ei siinä ole kiva aina laittaa talvivaatteita päälle ja silleen. Se on raskaampaa kuin et laittaa shortit ja vaan teepaita päälle ja lähtee ulos. Tai mitä sä harrastat talvella? No mä taitoluistelen ja no, mä laulan, mutta se nyt on vähän joka sään harrastus. Harrastatko sä paljon talvilajeja? Enpä oikeastaan hirveän. Mitä sä harrastat kesäsin? No, vähän kaiken näköistä. Mä teen musiikkia ja käyn pelaamassa futista kavereiden kanssa ulkona ja silleen käyn rannalla ja mitä nyt kesällä ikinä voi tehdä.